Asiakasomistajana saat bonusta sähköstä. Imatran seudun sähkön S:n saat sinulle sopivana vaihtoehtona. Markkinahintoja seuraavana S-sähkösopimuksena tai S-pakettina kiinteällä kuukausihinnalla. Lue lisää ja tee sopimukset osoitteessa bonustasähköstä.fi. Kaakkiakko jää keskialueelle pyörimään. Tiala iskee vastaan Väänänen. Sinne tulee myöskin Kupiainen mukaan. Kupiainen iskee limpun sisään. Ja Jokipojat siirtyy ottelussa 1-0 johtoon. Maalintekijänä hurjassa iskussa oleva Jokipoikapuolustaja Viljami Kupiainen, jolle kauden 4. maali. 9. tehopiste. Hienoa kautta pelaa 22-vuotias Jokipoikien oma kasvatti, joka aktiivisesti ja mielellään hyökkäyksiä tukee. Ja sen myöskin näkyy tällä hetkellä herran pistesarakkeessa. Tässä vielä kerran Tiala, Väänänen ja Viljami Kupiainen nasauttaa laatan pussiin. Ja Jokipojat 1-0 johtoon. Tässä vielä uudemman kerran upea on Väänäsen tarjoilu sinne kolmanteen aaltoon. Ja Kupiaisen laukaus on tarkka. Viljami Kupiainen maalintekijänä viime kaudella 25 otteluun. Niemi, Kestilä. Kiekon kanssa maestro Kestilä hakee itselleen vetoväylän ja iskee kiekko siitä etuylänurkkaan. Veto soittaa kamppailun yhteen yhteen. Maalintekijän Aku Kestilä viime kauden Mestiksen pistepörssin 7 nasauttaa siitä kiekon reppuun ja iskee kauden 5. maalinsa ja katkaisee pitkän maalittoman putkensa. Pelasi nimittäin 8 ottelua ilman maalia ennen tätä kihausta. Ja tässä se tulee uudemman kerran. Niemi pelaa kiekon rumpuun. Kestilä kesyttää kiekon ja naulaa sen kyllä piirun tarkalla kurilla aivan etuyläseen. Sinne ylänahkaan se painuu ja ketterä tasoittaa kamppailun yhteen yhteen. Maalintekijänä Aku Kestilä. Yksi tämän sarjan parhaista keskushyökkäjistä. Vastaan. Airola siirtää kiekon Niemelle. Niemeltä hyvät liikkeet. Niemi löytää Alhon. Alho harrautelee paikkaan ja iskee laatan pussiin. Ja ketterä siirtyy ottelussa 2-1 johtoon. Ja maalintekijänä Aku Alho. Komea sommitelma hyökkäysalueella tuottaa tulosta. Ja maalintekijänä Aku Alho, jolle kauden ensimmäinen maali. 22-vuotias espoolaislähtöinen EJK kasvatti iskee siitä rystytäkiekon verkkoon. Tässä se nähdään. Valtteri Niemeltä loistava passi siihen Aku Alholle. Ja siitä on kiva laittaa kiekko pussukan pohjalle. Tässä vielä Valtteri Niemi show. Todella tyylikäs syöttö tähän maaliin. Niemi nyt saalistanut tähän iltaan ja 2 syöttöpistettä. Aku Alho maalin tekijänä ja tosiaan Alholle ensimmäinen maali tähän kauteen. 5. tehopiste. Saamme jälleen ketterä ylivoiman ja pakkopelin pyörimään. Airola, Karjalainen, Rähmäläinen loukoo ja Kestilä laittaa roskat roskiin maalin edestä ja ketterä siirtyy. Ottelussa 3-1 johtoon maalin tekijänä illan toisella maalillaan Aku Kestilä. Ylivoima jauhaa ja kiekko verkkoon. Siinä ei Kasperi Kotkaniemi oikein mitään voi. Kakkoskiekko tulee siihen eteen ja Kestilä on täysin vapaana ja hän laittaa laatan siitä sisään. Aku Kestilälle kauden 6. maali. Tästä tilastoihin. Tästä se vielä uudemman kerran tulee. Karjalainen, Hämäläinen viivoon. Airola levittää Karjalainen Hämäläiselle mieli paikalle ja Kestilä laittaa siitä sitten irtokiekon sisään. Siitä ainakin Rasmus Hämäläiselle ja Henri Karjalaiselle siitä syöttöpisteet merkitään. Aleksi Varttinen on Purinässien sopimuspelaaja edelleen, mutta pelaa tänään Kajanin hokiriveissä. Nyt on Hämäläisellä sitten läpi ja Hämäläinen laittaa kiekon siitä verkkoon ja iskee ketteränen. 4-1 johtoa maalintekijänä Rasmus Hämäläinen. Se on Hämäläiselle kauden 6. maali. Hämäläinen napauttaa siitä läpi, josta kiekon ohi Kasperi Kotkaniemen ja siirtää ketterän 4-1 johtoon. Jokipojat siinä pelin päällä, mutta nyt tulee kylmää suihkua sitten RJ-paitojen niskaan. Rasmus Hämäläinen maalintekijänä, kaksinkertainen mestismestari, naulaa siitä kiekon pussukan pohjalle ja erinomainen syöttö siitä Sebastian Sjöholmilta pystyyn. Tästä se lähtee, Jaakko Lantam
nostaa hyökkäystä, löytää Sebastian Sjöholmin. Sjöholm löytää Hämäläisen ja Hämäläinen siitä pakkien välistä läpi ajoon. Ja tyylikäs varma viimeistely Rasmus Hämäläiseltä, joka on hyvä maalintekijä. Vielä uudemman kerran Jonne Brygger lähtee nousuun ja Jarno Lippojoki hakee sieltä, bum! Salmela. Hämäläisen avaus, kortaan Mäkitalon avaus, Lipiäinen pääsee laukkaamaan ja täräyttää laatan ylähyllylle ja Ketterä siirtyy ottelussa 5-1 johtoon maalintekijänä Valtteri Lipiäinen ja se oli upea upea sommitelma. Valtteri Lipiäinen laittaa ranteet lukkoon, iskee kauden viidennen maalinsa tähän ja se on 14 tehopiste 22-vuotiaalle Saipa Kasvatille. Todella todella tyylikäs maali. Arttu Rämö sekä Roope Mäkitalo pelaavat hienosti yhteen. Tässä nähdään Arttu Rämö jättää siihen Valtteri Lipiäiselle ja Lipiäinen kiskaisee ranteella kiekon ylähyllylle ja peli 5-1. Ketterä palaa voittojen tielle. Uskoisin sanoa sen jo tässä kohtaa ääneen. Sen verran vahvasti on Ketterä pelannut. 8.52. Jäljelle kolmatta erää. Melkoinen sulaminen pitää hallitsevalla mestarilla tapahtua, jotta Niemi. Karjalainen laukaus lähtee. Terry Ende blokkaa Kudin. Karjalainen tekee tällä hetkellä todella hyvin töitä ja pysyy kiekolla. Hakee etukulmalle paikka ja aivan maaginen passi. Miten se vielä tosta heittää sen siihen? Henri Karjalainen 0+3 tähän peliin. Ihan perusilta Imatralla. Aivan mieletön passi siihen etunurkalle ja siitä kelpaa kyllä laittaa sitten sisään. Valtteri Niemi. Joo, se on Aku Kestilä ja Hattu Temppu. Ja millä tavalla se tulee? Aku Kestilä maalin tekijänä, kolmas nyhti tähän iltaan, Hattu Temppu ja on kyllä Henri Karjalaiselta aivan uskomaton passi. Ja saa kyllä sitten Kestilä siitä saunaillasta tarjota sitten Karjalaiselle kyllä tästä hyvästä aivan mieletön, aivan uskomaton maali ja Henri Karjalaista parhaimmillaan. Karjalainenkin mielenkiintoinen pelimies